ja varmaan 10 sekuntia ylivoimaa jälleen Myrskyyn. Parha syöttö, mutta Laaksonen käy hakemassa kiekon edelleen. Laaksonen kaapii kiekkoa itselleen tai joukkueelleen. Nyt on Laaksonen menossa. Heittää sinne maalin eteen Jallu Kiviniemi. Siinä kaksi varinoista rymistelijää maalilla. Ja näin Santanen jäällä. Ja sieltä se tulee. Isot miehet on maalilla ja yksi mies laittaa limppua sisään. Ja Liimatainen iskee. Liimatainen tako. Ja oliko näin, että se oli... Mitenkäs se oli Liimataisen kauden ja uran ja mestisuran avausosuma, näin muistelen. Joonas Liimatainen ylivoimalla, ei ollut enää ylivoimalla, mutta 1-0. En tiedä minkälainen ohjeistus on nyt tuomareilla on tullut, mutta viimeiset 2-3 ottelua, mitkä olen nähnyt, niin on kyllä muuttunut kuin Heikkisellä paikka. Ja tuosta paikasta suomussalainen mies töräyttää putken alle niin, että natisee ja lukemat 2-0. Hyvin samankaltaisia maaleja nää, että trafiikki seppäsee eteen ja kuti tuolta kauempaa. Ja siitä on tehty nyt tänään 2 maalia. Ja aikaisemmin tällä kaudella Sport on tehnyt myös paljon maaleja vastaavallisista tilanteista, missä sitten on muua 13 Erik Riska napauttanut niin sen sitten ohjurina sisään. Niin on, nimenomaan Leinonen. Nyt on Virkkunen sitten menossa P-pisteelle, mutta kutia ei saada lähtemään. Gröndal hieman eteen tulee, mutta Gröndal saa verran aikaiseksi Laaksonen. Ja kääntää sitä kiekkoa maalille, survoa. Ja tämä on nyt sitä Laaksosta. Tätä nähtiin patapaidassa. Laaksonen tulee tuonne maalin eteen ja välillä sieltä iskee sitten kiekon pesään. Ja sieltä mies jälleen nousee tämä rauhallinen, lempeä jättiläinen Nakkilasta. Niin monta kertaa Pekkalainen myös tätä alivoiman pelaamista mies on katkonut aivan upeasti syöttöjä ja siinä on myös se aspekti, että pelote nimenomaan, että kun mies on tuossa, ai. Tuli ruumaa taklaas, tästä lähtee mies pihalle todennäköisesti. Ja Leinonen. Ja nyt täytyy saada kuitenkin pihalle tälle saman tien. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuomari näytti saman tien ulos. Kylläpä veti. Todella tyhmä. Sikamainen ratkaisu. Mutta Pelkonen, kun sinne naama edellä laitaa vedettiin, näin siinä kävi. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, nyt on rajalla Gröndal kaksikko siellä ja katsotaan nyt mitä tuossa tapahtuu. Mutta siihen se loppui se hokipyristely. Se on sitten sitä myöten selvä. Se on hyvä. Vitonen ja... 3 sekuntia erää jäljellä, kun viimeinen aloitus kenties. Kiekko tulee keskialueen puolelle ja näin soi summeri ja sitten alkaa Riska vastaan. Toivo, mutta jälleen linjurit väliin. Ja siitä ei saada sitä viimeistä sinettiä tälle näytelmälle, vaan homma on paketissa.